Eli olen Jari Rissanen ja 42-vuotias perheisä Lahdesta ja perheeseen kuuluu vaimo ja kaksi lasta, 6- ja 8-vuotiaat pojat. Ja työskentelen tuolla Lahden seurakuntayhtymällä leirikeskusesimiehenä siellä semmoisessa yksikössä. Ja meille on tulossa Jukkatalojen tämmöinen aika perusmalli, 1,5-kerroksinen, kerrosalon 115 neliötä suunnilleen. Ja no meillä sikäli perustustoimittajan valinta oli helppo, että se kuului tähän Jukkatalon pakettiin, nämä perustukset. Meille tulee sisusta itse paketti ja Jukkatalon perustusten toimittajana toimii sitten Perustava. Perustavan kanssa yhteistyö on ollut joustavaa ja tässä on sekä oli hauska tilanne, että tämähän tuli niin valmiina, että periaatteessa minua ei olisi tarvittu ollenkaan tällä tontilla. Eli satuin olemaan silloin, kun Perustava toi muotit ja alkoi tekemään perustuksia. Ja käytännössä perustukset valmistui 2,5 päivässä. Mulla on käsitystä aikaisemmin perustuksia, jos tehdään muuraamalla ja näin, niin siihen menee useita viikkoja. Niin jos 2,5 päivässä saa tämmöisen tehtyä, niin ja mitä olen kuullut, että laatu on myös niin kuin hyvä, niin kuin itsekin olen todennut, niin se on asiakkaan kannalta erittäin hyvä juttu. Kyllähän varsinkin ymmärsi, että niin kuin tämmöisellä alueella kuin Laune, Savimaata, niin äärimmäisen tärkeää, että perustukset tehdään hyvin ja ne on myös kunnossa sitten. Ja niin kuin tässäkin pohjatutkimuksen seurauksena niitä perustuksia sitten vahvennettiin. Että onhan se tärkeää, että talous sitten kantaa ja kyllähän se on kaiken A ja O. Kyllä mä voisin sanoa, jos joku on rupeamassa rakentamaan, että suosittelen lämpimästi Perustavaa. Ja mulla on ollut aikaisemminkin Perustavasta semmoinen kuva nuorena, dynaamisena toimijana. Yrityshän ei ole kovin vanha, mutta käsittääkseni on lanseerannut tämmöisen uudenlaisen tavan tehdä perustuksia ja meidän kohdalla se toimii erittäin hyvin, koska itselle rakentamissa on ollut tärkeää johtuen siitä, että ei ole hirveästi sitä rakentamiskokemusta, niin vaivattomuus ja se, että aikataulu pitää ja saa myös tarvittaessa neuvoa, jos tarvii kysyä jotakin. Että kyllä mä voin sanoa, että Perustavan kanssa kaikki toimi kyllä, että pystyy olemaan hyvillä ja turvallisilla mielillä ja tiesi, että saadaan myös sitten laatua rahan vastineeksi.